Moikka kaikille. Mä tulen pienehköstä Janakkalan kunnasta, jossa työskentelen Tervakosken melko suuressa 400 oppilaan koulussa luokanopettajana. Mä olen ollut tässä ammatissa liki 20 vuotta ja tein pienen laskelman, että 20 vuoden aikana opettaja seisoo välituntivalvojana 800 tuntia. Kelatkaa 800 tuntia koulun pihalla. Siinä ajassa ehtii tehdä uskomattoman määrän mielenkiintoisia havaintoja. Yksi havainnoista on jäänyt mua erityisesti vaivaamaan. Nimittäin se, että siellä on aina joitakin lapsia, jotka näyttää jollain tavalla ulkopuolisilta ja yksinäisiltä. Näiden lasten ympärillä saattaa leikkiä jopa satoja lapsia, mutta he itse ovat kuin jonkun näkymättömän seinän takana, etäällä kaikesta ja kaikista. Pahimmillaan välitunti voi mennä jonkun osalta siihen, että hän vain tuijottaa niitä kellon viisareita ja toivoo, että voi kumpa tämä välitunti nyt äkkiä loppuisi. No, toki me opettajat yritämme auttaa näitä yksinäisiä lapsia löytämään tiensä muiden lasten luo, mutta se ei ole aina kauhean helppoa. Joku voi olla syrjästä katsojana jo aika pitkään, että ei oikein osaa lähestyä muita. Ja sitten joku on taas tullut torjutuksi niin monta kertaa, että ei enää uskalla lähteä mukaan leikkiin tai kysymään leikkikaveria. Tällaisten lasten kohdalla mä opettajana tunnen äärettömän paljon riittämättömyyttä. Tämän riittämättömyyden tunteen vyöryssä mulle ja mun mahtavalle työparille Millena Komulaiselle heräsi ajatus, kaverikioskista. Mitäs jos keskellä koulun pihaa olisi kioski, jonka luukulta lapsi voisi hakea itselleen leikkikaveri? Entäs jos se olisi vielä niin hauskan näköinen, että sen ympärillä parveilisi aina lapsia, niin että se ujokin lapsi, hänen olisi helppo mennä sinne kaverikioskille. Ja pian meidän koulun pihalle rakennettiin kaverikioski. Oppilaat itse sain maalata sen hauskan väriseksi ja me avattiin se juhlallisesti koko koulun väen kesken. Ja silloin kerrottiin kaikille, että tämä kioski tulisi olemaan auki aina kymmenen välitunneilla. Silloin kuka tahansa voisi hakea sieltä kioskista itselleen välituntikaveriin. Me värvättiin omat kuudesluokkalaiset oppilaat vapaaehtoisiksi leikittäjiksi. Aluksi me vähän pohdimme, että näinköhän hän haluaa tähän tehtävään ryhtyä, mutta päinvastoin niitä vapaaehtoisia leikittäjiä löytyi yllin kyllin. Ja me hankimme heille värikkäät teepaidat, joihin he saivat kirjoittaa rintaan isolla kaveri. Sitten me ostettiin palloja, hula, -hula saippua, kuplia ja muita välineitä leikkejä innossamaan. Ja lopuksi me sanottiin leikittäjille yksi tärkeä ohje. Lähde mukaan mihin tahansa leikkiin. Jos se pieni ihminen tulee kysymään majan rakennuskaveria, niin siitä vaan sitten majaa rakentamaan. Tai jos hän tulee pyytämään hyppynarun pyörittäjää, niin ei muuta kuin pyörittämään. Tai jos hän on vailla juttukaveria, niin lähde mukaan kuuntelevaksi korvaksi tai vähän höpöttämään. Niiden leikittäjien pitää olla iloisia ja niiden pitää innostua kaikista ideoista. Ja meidän se kaverikiska oli huikea menestys heti ekasta päivästä lähtien. Ne pikkuoppilaat ryntäsivät ryntäs velitunnin alkaessa sinne luukulle. Ja niillä kaverileikittäjilläkin näytti olevan kyllä tosi hauskaa. Sitä me ei oikein osattu eikä odottaa, että nämä pikkuoppilaat tuli kysymään aika pian meiltä, että koska he saisivat mennä sinne kaverikioskiin leikittäjiksi. Ennen kuin se kioski avattiin, nämä leikittäjät koulutettiin tehtävään. Ja meidän mielestä tärkeintä on asiakkaan kohtaaminen. Mä oon rakastanut seurata ympärillä olevia ihmisiä, kuinka he toimivat ja mitä siinä kohtaamisessa tapahtuu. Ja aikuisena mä oon paraatipaikalla seuraamassa koulun lasten ja miksei aikuistenkin välisiä kohtaamisia. Ja ei me aina ihan putkeen. Me ihmiset kohdataan päivän aikana useita eri ihmisiä ja olisi todella tärkeää, että jotta molemmille jäisi hyvä fiilis tapa kohtaamisesta, niin, niin, niin niitä täytyy kyllä harjoitella. Ja toivottavasti niitä harjoiteltaisiin jo sieltä pikkulapsivaiheesta lähtien aikuisten avustuksella. Ja mä myönnän, että koulun kiireessä nämä harjoittelut saattaa vähän jäädä unholaan. Ja me sitten harjoiteltiin, niin ja ehkä se vielä, että, että nyky nuorten ja lapsen maailmasta niin ne kohtaamiset on siirtyneet sinne someen. Ja Ehkä ne ihan todelliset live-kohtaamiset on vähän vähentyneet. Me harjoiteltiin näitä live-kohtaamisia siellä kaveri Kioskilla siinä leikin varjossa. Aika pian me huomattiin, että hetkinen, nämä meidän asiakkaat kaipaa myös vähän koulutusta. Ei sinne luukulle voi mennä roolia, leikkivälineitä, sanaakaan. Tai sitten vaan murahdellen tänne se pallo. lapsi tulee elämänsä aikana asioimaan, jos jonkin moisilla luukuilla. On aika tärkeää, että, ja tämä on hyvä harjoitus siitä, että kuinka sinne luukulle mennään. Kyllä sä saat aina parempaa palvelua, jos sinä a. hymyilet, b. tervehdit, tai c. esität jotenkin järkevästi asiasi. Meidän kaveri Kiska oli, tai se ylitti odotust, odotukset, ja Siksi oli hauska tulla kertomaan siitä myös teille. Jatkojalostusmahdollisuuksia, niitä on lukemattomia. Voisiko esimerkiksi torille pystyttää eläkeläisille kaverikioskin? Moni voisi olla juttukaveria vailla. Entä voisiko maahanmuuttaja saada kaverikioskista seuraa juoksulenkille tai kahville? Keksikää te itse lisää erilaisia mahdollisuuksia. Meidän projekti huomioitiin monissa eri paikallismedioissa. Ja sitten me huomattiin olevamme myös TVn pääuutislähetyksessä. niinku kysyä niinku rohkeasti silleen, niinku, silleen tuota, kavereet, missä tulee niinku, esimerkiksi pienetkin, niin, niin sit niinku ne muillakin välkillä tulee just niinku halaa ja, ja silleen niinku ni, ni tusi kavereita ja tulee pyytää yppiä Viime viikolla niin kaikki vaan seisoskeli täällä, ja kukaan ei niin kuin periaatteessa liikkunut hirveästi, Mene, niin kuin seisoskeli vain omissa porukoissa ja puhu kaikkea. Mutta nyt niin kuin kaikki hirveästi niin kuin te tekee kaikkea. Esimerkiksi puhaltelee niin saippuakohtia joidenkin ihan tuntemattomien kanssa. Ja sitten öö, esimerkiksi hyppii, hyppynarua. tulee vaan niin kuin rohkeasti kysymään tuolta. Ja nyt seuraa suutinen tuolla pihalla heti ulkooven vieressä. Teitä odottaa oikeat kaverkioskilaiset. Me ollaan pystytetty teitä varten sinne pikkuruinen kaverkioski, jossa mun oppilaat Juho Aada ja Rebekka odottavat teitä ehdottomiin leikkeihin. Menkää rohkeasti kokeilemaan ja juttelemaan. Jos yksikin lapsi on kaverkioskileikkien myötä löytänyt tiensä toisten lasten pariin, tämä projekti on ollut vaivan arvoinen. Jos yksikin lapsi on kioskiasioinnin myötä oppinut kohtaamaan toiset lapset, me voidaan katsoa onnistuneemme. Ja jos yksikin lapsi on saanut uuden ystävän kioskileikkien myötä, me voidaan kajauttaa ilmoille hurraa huuto. Ja ehkä ne munkin tulevat 800 tuntia välituntivalvojana, ovat tästä lähtien hivenen helpommat. Kiitos.